Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. Tervetuloa KuPS Ilves -lehdistö- ja mediatilaisuuteen. Saisiko musiikin pois? Kiitoksia. Otetaan tähän alkuun valmentajahaastattelut ja odotellaan sitten Petteri Pennasen pitäisi saapua paikalle, kun pääsee tuolta haastatteluista. 2-0 KuPSille. Miten kuvailisit vierasjoukkueen valmentaja Jarkko Viss tämän päivän peli? No, pettynyt ja hävinnyt mieshän se on aina. Onnittelut on sulle, KuPSille, kuopiolaisille. Varmasti se salama-alku muutti heti pelin kuvaa ja en usko, että Kuopion oli tarkoitus vetäytyä noin paljon. Mutta se antoi vahvan lähtökohdan heidän matsiinsa. Sen jälkeen tultiin hyvin peliin mukaan ja oltiin mun mielestä aika hyviäkin pallollisena. Kontrolloitiin hyvin, hyvää liikuttamista, mutta sitten se on se tosiasia, että se laatu ratkaisee loppukädessä. Eli meillä vähän huonoa syöttöä viimeisellä kolmanneksella, heidän hyvälaatuinen puolustus, niin ei saatu sitä murtautumisvaihetta oikein käyntiin. Eli mun mielestä ihan ansaitut pisteet siihen nähden, mutta jos ajatellaan lähtökohdista, että minkälaiselle porukalle me ollaan tultu tämä kausi ja kilpailtu näin pitkälle mitaleista, niin en voi muuta kuin kiittää joukkuetta ja pojat on kehittynyt ihan kauheasti ja aika moni pelaaja jatkaa tuossa ensi kaudenkin, niin aika hyvät lähtökohdat on jatkaa työt. Muutama kysymys Jarkolle vielä. Ilves tunnetaan hyvänä vastahyökkäysjoukkueena ja sen verran tilastoja tuossa tutkin, niin sanotuista hitaista hyökkäyksistä, niin Ilves on tehnyt Veikkausliigajoukkueesta vähiten maaleja tällä kaudella ja nyt tuli tämä salama maali. Pallonhallinta teille, KuPS vetäytyi. Vaarallisia tilanteita ei kovin montaa tullut, vaikka pallonhallinta oli selkeästi teillä. Miten kommentoisit sitä? No, onhan se selvä, että ensimmäisen maalin merkitys näissä peleissä tosi iso. Ja siitä puhuttiin KuPSissa ja on puhuttu monta viikkoa aikaisemminkin. Ja tuo on ihan totta, mitä sanoit, että pitkistä hyökkäyksistä me on tehty vähän maaleja. Jos ajatellaan tänäänkin meidän miehistöä, niin eihän siinä ollut kentällä yhtään puhdasta hyökkääjää. Eli vedetään laitureilla välillä keskellä ja hyökkääjä keskushyökkääjänä ja välillä keskimmäinen keskikenttä on ollut keskushyökkääjänä. Että kyllähän me niin kuin, meitä vähän yllätettiin sen NuPSin kanssa housut kintuissa, että hänet vietiin rahalla meiltä pois ja meillä ei hirveästi sitä täpäkkää ylimääräistä. Ja sitten pitää tehdä sellainen moraalinen valinta, että otetaanko joku ulkomaanarpa ja maksetaan itsemme kipeäksi sitten vai vedetäänkö nuorella suomalaisella. Me valittiin se toinen vaihtoehto. Ja joskus se ei vaan toimi. Nyt yritettiin kärsivällisesti puhkoa linjoja, keskittää matalaa keskitystä boksiin. Se ei toiminut. KuPS puolusti hyvin, mutta on se selkeä ongelma ollut meille koko ajan. No, kaksi kierrosta vielä jäljelle ja seuraavaksi teillä kotona FC Lahti, joka nyt on kyllä rypenyt aika pahasti valmentajavaihdoksen jälkeen ja ennen sitäkin. Ja viimeinen peli vieressä Rovaniemellä, eli vielä 6 pistettä jaossa. Miten kuvailisit ja näkisit nämä 2 viimeistä ottelua teidän osalta? No, mä en näe mitenkään ihmeellisenä. Koitetaan voittaa ne molemmat. Ja varmasti sellainen mitali suurin mahdollisuus karkas tänään, mutta yritetään vetää loppuun saakka ja koitetaan saada enemmän minuutteja noille omille jätkille, että se kasvaa korkoa. Kiitoksia Jarkko. Ilme oli pirteä tänään Ilveksellä joka tapauksessa. Sitten kotijoukkueen Jani Honkavaara. Onnittelut, 2-0 voitto. Mitalijahti jatkuu kiivaana. Salama alku. Ilmeisesti Veikkausliigan historian nopein maali tähän mennessä, 12 sekuntia. Tätä ei ole vahvistettu. Edellinen oli 13,5 sekuntia vuodelta 2007. Niko Ikävalko, KTP Ase Oulu. Mutta sen jälkeen, ensimmäinen jakso, ote täysin Ilveksellä. Mitä tapahtui? No en mä tiedä, mitä siinä sen kummemmin tapahtui. Totta kai se maali, niin kuin Jallu sanoi, että se vähän muutti pelin kuvaa, mutta kyllä Ilves otti sitä pallonhallintaa. Kyllä me arvioitiin ennen peliä, että kun Matias Ojala pelaa keskellä, että hän putoo samalla lailla sen toppareiden väliin kuin VPS vastaan, mutta me vaan todettiin, että pidetään keskusta tiiviinä ja annetaan,
annetaan mennä ja ei lähdetä siitä kummemmin niinku prässäämään, mutta se tuotti meille sen verran ongelmia, että jouduttiin aika paljon juoksemaan pallon perässä eka jakso ja siinä ei sinänsä ollut ongelmia, että ilman meidän omia myöhlimisiä niin Ilves ei olisi hirveän hyville paikoille päässyt, mutta sitten me päätettiin puolella vähän aktivoittaa sitä prässiä ja vähän nostettiin enemmän kavereita ylös ja laiturit varsinkin niin nostettiin vähän ylemmäs prässäämään reunatoppareita ja toinen puolella toimi puolustuksellisesti paremmin, mutta niin kuin, Ilves otti sitten pallonhallintaa ja meidän sitten nyt edes siinä valintaa, että me oltaisiin nostettu miehiä enemmän ylös ja sitten me oltaisiin oltu vähän avoimempia tuolta meidän takalinjoilta ja Ilves toimittaa aika hyvin pallon sinne pakkien taakse ja tekee aika paljon syvyysjuoksuja sinne, niin me sitä oli oikeastaan skautattu ennen peliä aika paljon, että se otetaan ehdottomasti pois. Välillä Ilves sai sinne pelattua, mutta sitten se pakko sanoa, että taisi olla eka nollapeli meillä Kuopiossa tällä kaudella, että siihen pakko olla tyytyväinen ja puolustettiin meidän omaa aluetta hienosti, 16 aluetta. Niin kuin Jallu sanoi, keskitykset puolustettiin mallikkaasti ja sillä lailla homma toimi, mutta ei se mennyt ihan meidän käsikirjoituksen mukaan, mutta kelpaa. Joo, niin kuin tuossa mainitsit, niin jotenkin näytti ekan jaksolla todellakin, että pelaajat oli koko ajan myöhässä ja Ilves pääsi pyörittämään hyvin vapaasti. No KuPSin osalta pelit jatkuu sitten 21. päivä TPS kotiin ja sitten viimeinen ottelu Mariahaminassa. Molemmat joukkueet taistelee kovasti siitä, että kumpi todennäköisesti lähtee karsimaan. Varmasti vaikeita pelejä. Mites tästä nyt jatkovalmistautuminen sitten eteenpäin, niin tässä on nyt pieni tauko maaotteluiden takia. Joo, vähän huilitaan maaottelutauolla, mutta ja meillä lähtee pelaajia edustustehtäviin, mutta vaikea kaksi peliä tulee olemaan. TPS on ollut aika nousujohteisessa vireessä ja sitten nähdään, että mitkä ne Mariahaminan asetelmat on, ja Mariahamina ei ole ikinä helppo mennä. Mutta meillä oli viimeisen neljään peliin, kun lähdetään, niin meidän teema on ollut, että all in, että kaikki peliin, ja sitten katsotaan, että mihin se riittää, ja Honka näyttää porskuttavan aika hyvin, niin kyllä meidän pitää tässä niin kun luottaa vain omaan tekemiseen, eikä hirveästi tuijotella, eikä luottaa muiden tekemiseen. Mutta niin kun vaikeat kaksi peliä tulee vielä olemaan, mutta peli kerrallaan, ja valmistaudutaan hyvin, ja se on siinä. Miten tässä vaiheessa, onko lehdistöllä, medialla kysymyksiä valmentajille? Viisi päivää, ei suoraan huomenna treenataan, mutta 5 päivää ja sitten sunnuntaina palataan harjoitukseen. Onko muita kysymyksiä lehdistöllä, medialla? No niin, sitten. Joo, kiitoksia Jarkko. Hyvää kotimatkaa. Tsemppiä loppupeleihin. Kiitos. No niin, nyt Stakella the man of the match. Petteri Pennanen. Et ollut paikalla tuossa, mutta todennäköisesti olet tällä hetkellä Veikkausliigan historian nopeimman maalin tekijä, 12 sekuntia. Tätä ei ole vielä vahvistettu, edellinen oli 13,5 sekuntia Niko Ikävalkolla. Aika huikea salama alku. Miten kommentoisit alkua? Oliko se suunniteltu heti aloituksesta, että noin mennään? No, jos noin hyvin suunnittelee, niin sit se on aika loistava, mutta on meillä siis selkeä idea, mitä me tehdään, kun aloitetaan. Että yleensä valitaan jompikumpi puoli ja heitetään sinne pallo ja nyt napsu syötöt aika hyvin, että Immi pääsi laajasta läpi ja siitä maali, että olisi kiva, kun aina voisi aloittaa tuolle. Joo, keskusteltiin valmentajien kanssa, että sitten KuPSin ote herpaantui, tai ei voi sanoa herpaantui, onko se loistava alku, mutta pelihallinta siirtyi täysin Ilvekselle, varsinkin ensimmäinen jakso. Sitten toinen jakso, aivan loistava paikka ja loistava veto ylänurkkaan. Minä en ainakaan Hilanderilta ehtinyt nähdä, että oliko minkäännäköistä torjuntaliikettä, mutta miten kommentoisit sitä? Joo, siinä taisi olla Lukasilla palloboksissa ja se kimppu oli aika kivasti siihen takaviistoon ja pääsi tällään oikeastaan niin paljon kuin lähtee. Ja nyt lähti aika kivasti, että ihan sama, oliko sillä torjuntaliikettä vai ei, niin ei se sitä kiinni olisi ottanut. Noin. Tänään sinulle henkilökohtaisesti kauden 10. ja kauden 11. maali. Taitaa olla Veikkausliigassa
sinun ennätyslukema tähän mennessä, onko näin? Kyllä, kyllä. 7 viimeisiksi, että ihan hyvä parannus siihen. Tänään oli isot panokset pelissä ja sinusta näkyy sellainen vahva itseluottamus, tekemisen meininki, latautuminen, kokeneen pelaajan merkkejä. Miten nyt kapteenna sitten trimmaat joukkueen niin kuin vielä parempaan vireeseen noihin kahteen viimeiseen matsiin? No, en mä tiedä, ihan hirveästi ei tarvii nyt jätkiä sytytellä, että kaikki tietää panokset, että lähinnä pitää huolta siitä, että ei lähde mitenkään niin kuin jännittämisen puolelle tai herpaantumisen puolelle, että semmoinen ei ole hyvästä, mutta kyllä tuossa aika hyvä virinaa, että en usko, että hirveästi tarvii sytytellä, kun Tepsi tulee pari viikon päästä tänne, että tietää oikeastaan aika samanlainen tilanne kuin viime vuonna, että 2 peliä jäljellä ja 2 pitää voittaa, että mukavat asetelmat. Tänään paikalla 3695 katsojaa ja KuPS pelaa mitalleista, niin 1 kotiottelu jäljellä. Toivotaan ja uskotaan, että koko Kuopio herää. Otetaan mitali tänne Kuopioon. Miten nyt Petterille kysymyksiä lehdistöllä, medialla? Ei kysymyksiä. Onnittelut Honkavaaralle, Petterille ja koko joukkueelle ja tsemppiä tuleviin peliin. Kiitos. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.